Näin siinä käy. Voittajaksi selviytyivät Helmeri, Heikki ja Shirley. Mitä te olette mieltä siinä tilanteessa, jos nyt kävisi tällainen niin kuin pahin skenaario, että sieltä tulee kolikot Eijalle ja Paul on voittanut koskemattomuuden? Mun mielestä siinä vaiheessa sitten niin meidän on pakko äänestää sitten Sanna tekee. En mä oikeasti ole sitä mieltä, että Sanna lähtisi yhtään mihinkään. Onko niillä kundeilla semmoinen 3 kopla? No kun mä käs mietin, että onko niillä niinku kuinka... Niin sieltä kannattaisi joku nappasta pois. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Vain yksi oikea järjestys Se on oikein! Sanna voittaa koskemattomuuden! Ootko sitä mieltä, että sä voisit äänestää Helmeriä? Se ei tajunnut nyt, että sitä äänestetään. Jos sä voitat sen äänen, vaan ei ole Paulille, mitä on mahdollista. Yes. Mullahan on se amuletti hallussa ja tällä hetkellä nyt on aika varmat fiilikset, että tänään ei tarvitse sitä vielä käyttää. Paul, sä toimitit tänne 3 kolikkoa. Haluatko suojata itsesi vai jonkun muun? Itseni. Helmeri, Heimo on puhunut. Ensinnäkin niinku Paul. Joo, mistä se yksi kolikko? Sä kyllä kuinka revit paljon tätä sulla noita rahaa kolikoita on? joka paikasta. Niin, Sä olet rikkain mies. Kyllä. kyllä. Siis 2 mä teille näytin. Joo. Ja 3. voi Eija kertoa lisää. Mä löysin silloin Torridon saarelta niin 1 kolikon. Mistä sieltä? Muistatteko sen simpukan, minkä mä löysin siitä maasta? Siinä oli sisällä 1 kolikko. Siis sen simpukan sisällä oli kolikko? Joo. Musta on ihan uskomatonta, mistä jengi vetää näitä kolikoita. Siis mä en käsi ihan oikeesti, siis Eija selitti, että se löysi jostain simpukasta. Niinku anteeksi mitä? Joo, niin saatoin sen sitten antaa Paulille sen kolikon. Se oli aika monen muuvi. Tuliko kaikille muille, oliko tiedossa, että oliko Maanoille tuli yllätyksen? Varmaan Helmerille kanssa. No Helmerille kanssa, joo totta kai. No pika-analyysi on se, että aika sanattomaksi veti kyllä, että en tiedä. Jossain puskissa on käyty jotain keskustelua, mistä mä en tiennyt yhtään mitään, eikä Helmerikään varmaan tiedä. Tässä on nyt sitten lopputulos. Oliko tää niinkö alkuperäisen Torridon isku? Ei todellakaan. Kyllä se on silleen, että jos pääsee finaaliin asti, jos siinä olisi ollut Helmeri, niin sitten kyllä tietäisi saman tien häviävänsä. Musta tuntuu, että Viki ehkä ensimmäisiä kertoja, tai ensimmäisen jopa kerran, niin ymmärsi, että hän ei olekaan se, joka liidaa tätä peliä tällä hetkellä. Niin se voi olla Vikille pelaajana kovakin kolaus. Se Viki varmasti ymmärrät, että ei niinku ollut mitenkään semmoinen, että haluttiin tahallisesti jotenkin sun selän takana toimia. Joo, en mä oo mitenkään. Sanna sanoi, että hattu päästä, että hieno huijaus ja kusetus oli. Näin pahasti ei ole kusetettu vielä tässä 26 päivän aikana kertaakaan. Saa nähdä, mitä seuraavat 2 päivää tuo tullessa. Okei, mä vielä hämmennän tätä, niin sitten irtoaa se tärkeys siitä. Kannattaa riisiä. Joo, eilinen heimoneuvosto oli kyllä aika shokeraava, että tällä hetkellä aika kusetettu olo ja
yllätettiin kyllä ihan housut kintuissa. Että kyllä meni viime yö miettiessä, että mitä kaikkea siinä oikein tapahtui. Että Vähän jotenkin nihkeä fiilis niin kuin tällä hetkellä. No Vikin mä tänään ymmärrän, koska se tätä No prosessoi joo. tätä koko hommaa läpi ja se tuli Kyllä. niin yllätyksenä, että kyllä se nyt varmaan, mutta sehän eilen jo iltanuotiolla sanoi mulle, että ei tässä mitään, että helpotin hyvin hyvin pelattu. Ja Joo, siis Viki sanoi mulle Viki sen. ymmärtää sen, Kyllä. että tämä on kuitenkin peli. Jep. no Pauli ja Eija on kyllä aika sitkeä kaksikko, että mä oon tässä viimeiset 4 kertaa laittanut jommankumman nimeen paperiin ja kumpikin on vielä täällä näin. Ja näyttää siltä, että tällä hetkellä niin vielä vahvemmat siteet mun omiin liittolaisiin kuin mulla itsellä, että ainakin eilisen äänestyksen perusteella, että jos mä oikein ymmärsin, niin he tiesi tästä Helmerin ulospotkimisesta ja mä olin ainoa sitten nuotiolla, joka siitä ei tiennyt. Nyt Sanna pitää sun ja Shirley ja mun lähellä. Kyllä. Nyt se ehkä ajattelee, että se on vähän saanut jotenkin niin kuin valtaa. Niin sit se alkaa tekemään omia päätöksiä. Niin, kun se eilenkin rupesi vähän sooloilemaan. Niin. Niin se on vaan se ei ole ikin hyvä juttu, koska sitten se meinasi paljastua Hemmille se koko juttu. Sannaa pitää sen takia ehkä ihan vähän varoakin, että se ei vaan nyt ylpisty liikaa ja rupea tekemään omia liikkeitänsä liikaa, mutta kyllä Sanna tai Vikiini pitää siinä mukana kuitenkin ympärillä, koska me tarvitaan varsinkin nyt sellaista vahvaa yhteishenkeä, että päästään ainakin siihen 5 joukkoon. Pakko nyt päästä juttelemaan näille Heikille, Evelle ja Shirleylle ja sitten siitä vähän alkaa mietiskelemään, että mille sitä alkaa. Että en mä kyllä, että jos he sanoo, että sut on pullautettu ulos ja Sanna on tilalla, niin sit mä oon kyllä aika takki auki, että mitä tässä oikein voi tehdä. Että Mitä eilen tapahtui? Mä oon niin pahoin, että en uskallettu sanoa sulle, koska... No, Ei tietenkään. Niin. Tai siis, niin. No siis sen koskemattomuuskilpailun jälkeen. Joo. Me vähän oltiin sit sitä mieltä, että kyllä olisi oikeasti niinku... Pelillisesti Niin. järkevämpää. Helmeri pois. Niin. Hirveätä nyt siellä sanoa, mutta kun vaikka Helmeri kertoi sen, että sillä on amuletti, niin tavallaan ajateltiin, että tässä vaiheessa se ei vielä tajua niinku käyttää sitä, mutta esimerkiksi myöhemmässä vaiheessa olisi voinut käyttää sen vaan ihan silleen varmuuden vuoksi. Harmittaa tietenkin, että me oltiin Helmerin kanssa sovittu, että jos toinen sattuu tippumaan, niin antaa sitten kolikon toiselle ja sehän nyt sitten jää Helmerin taskuun ja amulettikin jää jonnekin sinne muniin ja ei vaan pää toiminut sen verran, että olisi jotenkin tajunnut vinkata, että anna amuletti tai kolikko. Enkä mä edes tiedä, että millä kompolla tässä nyt kannattaa sitten edetä. Niin, no sitä mä vähän just, että Niin. mikä mun tilanne on tällä hetkellä, että onko se seuraavana. No ei me sitä kyllä ajateltu. Ei todellakaan. Tuossa missään kohtaa, että Ei, siis me ollaan ehkä enemmänkin ajateltu silleen, ainakin mikä mun ajatus on ja mitä mä oon vähän puhunut Epen kanssa. Musta olisi kiva se, että me alettaisiin pelaa silleen yhteen. Niin. niin. Tämäpä kääntyi mielenkiintoista. Se, että halutaanko me nyt oikeasti olla sen kanssa finaalissa tai kärkikolmikossa, niin se ehkä vielä vähän silleen hakee paikkaansa, mutta ehkä enemmänkin halutaan vaan silleen varmistaa, että se ei nyt mene kyselee Eijalta ja Paulilta mahdollista uutta liittoa, vaan halutaan oikeasti, että se nyt pysyy meidän puolella. Ja sitten jos käy niin, että me ollaan vaikka kärkikolmikko, niin ei se huono juttu olisi. Mutta ei ole siis semmoista tilannetta, että Sanna olisi esimerkiksi ottanut mun paikan siitä meidän diilistä. Ei todellakaan. Eli voinko hetken ainakin huokaista helpotuksi? Voit. Voit. Ihan tietenkään 100% mä en pysty luottamaan se viime kertaisen jälkeen, mutta ei mulla tässä oikein muita mahdollisuuksia, että en mä oikein voi lähteä sooloilleen tai mihinkään muuallekaan liittoihin yrittämään, koska siinä on niin kova ylivoima tällä hetkellä tossa liitossa. Mutta jos mä nyt oikein ymmärsin Shirley ja Even puheesta, niin meillä on kuitenkin edelleen se 4, tai no tällä hetkellä 4 porukkaa. Joo. Paulo on seuraavana. Todellakin. Ja kyllä Eijakin pitää saada pois. Kyllä. Mulla on kovimman pelaajan maine tässä nyt, tai siis kovimman skabaajan maine. Et vaikea sanoa, että mitä ne ajattelee, että onko se sillä lailla, että heti kun voi vaan, niin ne haluaa äänestää mua vai... Mun pitää jotenkin koittaa tunnustella sitä. Joo, todellakin Pauli ja Eija nyt. Kyllä.
Mutta onneksi mulla on Eija mukana ja Eija on mun tukena. Ja meillä on ainakin 2 ääntä nyt tässä aina. Että seuraavassakin äänestyksessä tarvitaan 4 ääntä vahvaan enemmistöön. Niin koko ajan yhden pelaajan ääni vahvistuu tässä, kun ryhmä pienenee. En mä sua halua mihinkään. Hyvä. Voi kun tänään olisi joku semmoinen ihana palkinto, ruokapalkinto, niin minä ja Eve ja Paulkin päästäisiin. Me ollaan ainoita, jotka ei ollut missään. Mitä? No mä en ole täällä yksilöskaboissa vielä mitään voittanut, enkä ole mitään ekstra ruokaa päässyt syömään. Että kyllähän tässä nyt niinku, oliko tänään nyt 27. päivä tällä riisi-vehnäjauho-linjalla, niin kyllä jotain ruokaa tekisi mieli. Ehkä isoin palkinto on se, että ihan sama mitä ruokaa se on, mutta se, että sen saisi mennä syömään jonnekin muualle. Että saa vähän sellaista hengähdystaukoa tästä niin kuin omasta saaresta, niin se tekee oikeasti pääkopalle tosi hyvää. Tervetuloa palkintokilpailuun, Kulebra. Kiitos. Peliareenalla on 7 häkkiä ja 7 kahleet. Tavoitteena tänään luonnollisesti vapautuminen. Viki, oot sä niitä ihmisiä, joilla on aina pakoreitit suunniteltuna valmiina? No en todellakaan. Mä oon kerran ollut putkassa valitettavasti ja sieltä pääsi ihan poliisisedän avaamalla ovella pois vaan, että sieltä ei tarvinnut karata. Saa nähdä mitä tästä tulee. No miltä, Viki, tuntuisi ajatus kaivaa itsensä hiekan kautta vapauteen? No mä oon iso mies, niin mulla on hirveästi hommaa siinä kyllä kaivettavana, että jos vertaa täällä muihin näihin tyyppeihin, niin mä veikkaan, että mun pitää kaivaa itselleni isoi kolo. Luulet sä, Evelina, että sulle se kaivaminen olisi helpompaa kuin Vikille? No jos vaan energiaa riittää, niin kyllä mä tosiaan luulen, että mulle vähän pienempi reitti riittäisi. Onko sulla herännyt jotain semmoisia palkintotoiveita? No joo, ehkä tässä kohtaa se ruoka on alkanut kuulostaa aika kivalta. Että jotain ekstra syötävää, jos pääsis vielä joidenkin näistä kanssa nauttimaan, niin se olisi kyllä aika mahtava. Haluatte sitten nähdä, mistä tänään kisataan? Joo. Toi on niin hieno ateria! Et voi näyttää hyvältä. Tänään palkintona on karibialainen lounas bistrohenkeen upeissa maisemissa. Ja nyt on siis tarjolla sitä oikeata ruokaa ja mä lupaan, että sitä on riittävästi. Näyttääks hyvältä? Joo. Tämän päivän kilpailu on nimeltään Pakotie ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan ensimmäisenä tehtävänä on kaivaa tiensä ulos häkistä. Seuraavaksi alitetaan puomi ja kuljetetaan avainrengas sokkelon läpi. Tämän jälkeen kilpailija saa avattua kahleet ja pääsee irroittamaan heittoankkurin. Ankkurin avulla kilpailija vetää luokseen lipputangon osat ja viimeisessä vaiheessa hänen tulee avata köysivyyhti. Voittaja on se, joka saa ensimmäisenä tangon kasaan ja iskettyä lippuunsa telineeseen. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua. Kohta mennään. Seitsemän vankia häkeissä valmiina vapautumaan. On aika aloittaa kilpailu. Ootteko te valmiina? Joo! Hyvä. Kilpailu alkaa nyt! Ja näin lähdetään liikenteeseen. Kilpailijoiden ensimmäisenä tehtävänä on siis kaivaa itsensä ulos häkeistä. Kilpailijat on kahlittu kaulasta kiinni ja heidän pitää päästä vapauttamaan itsensä siitä. Avain odottaa hieman edempänä. Kaivuuhomma, se on raskasta. Sieltä jo ensimmäinen putkii läpi, kyllä se näin on. Paul on onnistunut kaivamaan tiensä häkistä ulos. Paul syöksyy puomin ali ja sitten tullaan seuraavaan vaiheeseen. Seuraavana tehtävänä on kuljettaa jalkojen avulla avainrengas sokkelon läpi. Paul liikkuu todella nopeasti, varvastekniikka on selvästi hallussa. Heikki on päässyt myös häkistä ulos.
Paul on saanut oman avaimensa haltuun ja irrottaa jo kahletta. Evelina pääsee myös ulos häkistä. Paul saa kahleet irti ja siirtyy ankkurin luokse. Ankkuria irrotettaessa pitää kilpailija mennä 13 kertaa puomin yli ja ali. Ainoastaan 4 nopeinta pääsee tähän ankkurin heittovaiheeseen. Heikki on saanut avaimen haltuunsa ja avaa siellä oman kahleensa lukkoa. Evelina myös liikkuu varpailla hyvin tehokkaasti, käyttää 2 jalkaa siellä apunaan ja saa avaimen haltuun. Sitten pitää vielä saada lukko auki. Evelina saa kahleet irti. Viki on selvittänyt myös itsensä ulos häkistä. Ja Heikki saa myös oman lukkonsa auki ja lähtee pyörittämään ankkuria irti. Ankkurilla tulee napata hiekalta 3 kappaletta lipputangon osia. Shirley pääsee myös ulos häkistä. Onko Viki se 4., joka pääsee jatkoon? Eija on edelleen omassa häkissään. Ja vihdoin Sanna pääsee myös ulos häkistä. Viki saa sieltä avainrenkaan itselleen. Viki onnistuu ja saadaanko lukko auki? Onko Viki 4., joka ampaisee sinne heittoankkurin luokse? Vikillä on hankaluuksia lukon kanssa. Iskeekö paniikki? Ei, Viki saa lukon auki. Viki on viimeisenä jatkossa. Viki on 4. kilpailija, joka pääsee ankkurilla heittelemään. Heitto pitää suorittaa puomin ali. Tämä on todellinen tekniikkalaji. Paul, Heikki, Evelina rinta rinnan heittelevät tässä. Tilanne ihan tasan näiden 3 välillä. Vikikin on kohta saanut oman ankkurinsa irti. Nyt on Paulilla lähellä ja Paul nappaa sieltä ensimmäisen lipputangon osan. Paul johtaa tässä vaiheessa kilpailua. Nyt onnistuu myös Heikki. Heikki saa ensimmäisen osan. Tiukka kilpailu käynnissä. Paul ja Heikki tasatilanteessa tässä kohtaa. Vikillä jäävät heitot vähän lyhyeksi. Evelinakaan ei ole vielä onnistunut. Joko se tekniikka alkaa löytyä. Nyt on lähellä. Ei jää Evelinan koukku kiinni. Nyt katsotaan miten käy. Joko Paul saa sen toisen. Siltä vaikuttaa. Kyllä Paul onnistuu. 2 lipputangon osaa jo hallussa. Nyt Evelina heittää pitkälle, sitten vedetään rauhallisesti, joko tarttuu. Evelina onnistuu saamaan ensimmäisen osan koukkuun ja sieltä se hinataan varovasti puomin ali ja näin. Evelina saa ensimmäisen osan hinattua haltuunsa. Heikki onnistuu. Heikillä on 2 osaa hallussa. Samaan aikaan Paul nappaa siellä kiinni 3, mutta se jää matkalle. Evelina saa napattua toisen osan haltuunsa. Ja näin Paul saa sen viimeisen osan. Sitten lipputanko pitää kasata ja sen jälkeen syöksytään radan päätepisteeseen. Paul saapuu viimeiseen pisteeseen, jossa tulee ratkaista köysivyyhti. Sen jälkeen pitää vielä kasata lipputanko ja lyödä lippu sinne päälle. Evelina ja Heikki hengittävät niskaa. Molemmilla puuttuu enää 1 osa. Paul on selvästi matkasta uupunut, mutta niin se köysi sieltä avautuu. Joko Heikki onnistuu? Ei vielä. Kun köysipulma on ratkaistu, niin lippu saadaan sieltä käyttöön. Paulin sormet käyvät nopeasti. Paul saa napattua lipun, laittaa tangon paikoilleen ja siellä on lippu. Paul voittaa! Paul on voittanut kilpailun. Vauhdikas kisa on saatu päätökseen ja meidän kisamestari otti jälleen oman paikkansa. Kilpailun on voittanut Paul. Onneksi olkoon Paul. Sä voit tulla tänne eteen. Paul, sä oot voittanut herkullisen lounaan upeissa maisemissa, mutta totta kai se täydentyy sillä, että siellä on hyvää seuraa, joten sä saat ottaa
yhden kaverin mukaan. No joo, tää on vaikea päätös, kun mä tiedän, että täällä on 2 muuta, jotka ei ole saanut yhtään ruokapalkintoa vielä. Ja Eve tsemppasi tosi kovaa tuolla ja tiedän, että sä haluisit nää ruuat ja protskut, mutta mun on pakko nyt antaa tää mahdollisuus Eijalle. Tässä on punkkua ja Eijakin tsemppasi tosi hyvin tän tehtävän ja kiitos vielä eilisestä kolikosta. Eli sun valinta on Eija. Joo. Selvä Eija, sä voit siirtyä tänne Paulin viereen. Te pääsette siis kohta nauttimaan lounasta ja me kaikki nähdään, kun on jälleen aika kilpailla. Te voitte nyt palata leiriin. No, kyllä mä vähän arvelinkin, että Paul sinne Eijan vie, vaikka kyllä mä hetken aikaa siinä mietin, että jos Paul olisi ollut fiksu ja olisi taktikoinut vähän nyt pelin kannalta, niin olisi ehkä kannattanut ottaa mut mukaan, mutta tämä muistetaan. Paul ja Eija, te pääsette nyt syömään mahat täyteen. Viettäkää oikein mahtava iltapäivä. Olkaa hyvä. Tuntuu erittäin hyvältä, että Paul valitsi mut. Toi oli just sellainen, mitä mä oon toivonut, että saisi jotain niin kuin paikallista ruokaa ja ehkä pieni lasi punaviiniä siihen kylkeen. Niin tää oli kyllä ihan niin kuin paras palkinto, mitä on ollut tässä. Se, että mä valitsin Eijan, oli helppo päätös. Eija oli eilen antanut mulle yhden kolikon. Eija on mun sugar mama selvästi. Antaa rahaa, mutta mä toisaalta tarjoan sille illallisen takaisin, että... Siis wow, tuolit ja pöytä. Kyllä. Ai että. Ihanan näköistä. Miten voi tuoli tuntua näin hyvältä? Niinpä. Mä kaadan täältä meille vettä. Okei, no mä kaadan viiniä. Kaadatpa viiniä. No Eijalla on tärkeä rooli mun pelitaktiikassa kuitenkin, että Eija, joka pitää mun puolia niin kuin missä säässä tahansa, niin se on oikeasti kullan arvosta tässä vaiheessa peliä. Hei, kiitos Paul vielä kerran. Tää on ihan mahtavaa. Kiitos Oot Eija. ihana ihminen. Sä oot ihana ihminen. Ja kiitos tästä matkasta ja Kiitos samoin. kuinka pitkälle me nyt tästä pötkitään vielä. Ollaan me aika ihmeen kaupalla aina jotenkin selvitty. Niin, 7 joukossa. Ihan mahtavaa. Sillä skoor. Oli niin ihanaa ruokaa. Salaattia ja possua ja lohkoperunoita ja leipää ja ihanaa punaviiniä ja nyt on aika onnellinen olo. Mamma mia, miten hyvä. No nyt näillä voimilla me jaksan voittaa sen koskemattomuuden. Joo, huomenna kyllä. Hauska skaba oli taas. Hauska, mut fyysinen. Oli. Nyt on vähän mehut Ja vähän pois. pelottava. Jep, vähän kaikkea. 55. Lähdetään se koukos tuolta, mikä näytti hyvältä. Mä en ole yllättynyt, että Paul voitti. Mä olin kerännyt yhden kahmasun ottaa sitä hiekkaa, ehkä ne se oli jo sieltä läpi. Se on ihan uskomattoman ketterä ja se ansaitsi ihan täysin ton voiton. Se oli vaan nyt tänään paras. That's it. Joo. En tiedä, miksi ei ole vielä osunut kilpailut kohdilleen niin, että mä olisin voinut voittaa. Ja nyt mä kamppailen itse myös vähän sen ajatuksen kanssa, että tavallaan mä oon silleen, että se on hyvä, että mä en ole voittanut, koska silloin mä en ole niin suuri uhka kellekään. Mutta sitten niin se urheilija minussa on silleen, niin alkaa pikkuhiljaa kihisee, että missä ne voitot on. Se oli rankka hyppi sitä. Yli ja ali Se naru. Se oli ihan perseestä. Huomaa, että niinku kaikki energiavarat, että sä vedät tuollaisen kovan kilpailun tuohon sille, että sä et ole oikeasti syönyt kunnolla, että ei saanut kunnolla proteiiniä, niin se vie vaan kaikki mehut pois. Että siinä niinku koita tankkaa vettä sen jälkeen, mutta ei se niinku ihan hirveästi auta. Että Tää ihan fresh. On se valmistaa löllempää. Nyt on aika selkeetä, että jos Paul ei huomenna riipusta saa, niin se saa kyllä sitten lähteä. Siis kyllä. joo. Siis joo. Mulla on tähän Paulin seuraavaksi ulos laittamiseen semmonen pieni valttikortti kuitenkin, että mulla on 1 kolikko taskussa ja mä tiedän, että Heikillä on 1 kolikko. Joten mä voin ehkä sitä nyt tarjota sitten Heikille, että Heikki saisi sitten seuraavaan koskemattomuushaasteeseen edun. Mulla on nyt tämmönen. Mulla on tässä tää. Ja mä annan tän nyt Heikille, niin sit Heikillä on 2 kolikkoa. Joo. Ja sit jos huomenna on semmonen kisa, missä Heikki tai kuka tahansa meistä kokee pärjäävänsä tai että voisi olla niinkö mahdollisuus voittaa, niin sit ostaa itselle se edu, jos se etu on hyvä. miksi mä menin sanoa, että mulla on löysin yhden kultakolikon?
koituu vaan harmia. Niin kuin yleensä valehtelusta. No, tällä mennään. Ja jos Paul voittaa huomenna, niin eikö se ole sitten Eijan vuoro lähteä? Mä oon laittanut Eijan nimen lappuun nyt joku 7 kertaa puskeen. On se ihan kiva, että sillä olisi joskus merkitystä sillä nimellä. Siellä Viki varmaan juonittelee nyt kaikkien kanssa. Joo, ja varmaan meidän yrittää puhua. päämenoa. Joo, ja varsinkin sun, että sä oot niin, kun sä voitat kaikki, että sut pitää saada nyt ensin pois. Mä en usko, että kaikki välttämättä on Vikin puolella, että En mäkään vähän eilisen tuntuu siltä, jälkeen niin, vähän tuli tuntuu viestiä. siltä. Joo, että voi olla, että on ihan hyvätkin mahikset. Musta tuntuu, että siellä rupeaa vähän rakoilemaan nyt noi rivit ja mä luulen, että noi tytötkin vähän rupeaa miettimään jo omaa peliä ja semmoista. Että Sanna teki eilen oivallisen peliliikkeen, mikä oli todella hieno, joka pelasti mun myöskin. Ja kyllä mä uskon, että tässä voi tapahtua ihan mitä vaan vielä. No, meillä on meidän pieni salaisuus. Meikäläisen 3 ekstra kolikkoa, joita kyllä kukaan ei pysty täysin arvaamaan, koska Ei, koska mä annoin sulle jo yhden, niin ne ajattelee, että miksi mä olisin antanut sulle, jos sulla on. nimenomaan. Ei. Nythän ne ei tiedä, että mulla on oikeasti vieläkin 3 lanttia jäljellä. Että mä voin kerran pelastautua, mulla on 1 ässä hihassa. Kaikki riippuu oikeastaan siitä, että miten huomisessa koskemattomuuskapassa käy, että mitä pitää tehdä, mutta päämäärä on selvä. Meikä jää ja Vikin pitää lähteä. Sannaa voisi yrittää siihen mukaan, mä luulen, että se voisi lähteä aika helposti. Sannalla on hyvä rämäpääasenne. Joo. Et Eve voi olla, että se ei uskalla lähteä. Niin Sanna tommoseen. uskaltaa tehdä niinku aika rohkeitakin päätöksiä kyllä. Että se ei niinku silleen mene kenenkään talutusnuorassa. Se on musta kiva. Viki pitäisi mun mielestä saada seuraavaksi pihalle sen takia, että se on nyt aikamoinen direhtööri tuolla ollut pari äänestystä, että sillä on aika aktiivinen tommonen taktiikka savustaa mua ja Eija ulos. Mut siis niin, näinhän se menee, eli no jos mä voitan, niin sitten missio on pelastaa sut ja saada kaikki kääntymään Vikiä vastaan, mikä on hyvinkin mahdollista. Jos mä en voita, niin sitten me käytetään mun kolikot ja koitetaan saada Sanna tai Eve äänestämään Vikiä. Toivotaan, että päästään vielä pitkälle. Kyllä me päästään. Mulla on aivan täynnä hiekkaa päänappa. Jotenkin mä heräsin yöllä just semmoisen niinku raivoisaan raapimiseen. Raapit sen niinku... Joo, sit kun on leikannut kynnet niin lyhyeksi, että ei edes kynsiä, sitä ihan Mutta silleen. on tavallaan ihanaa, kun sä tiedät, että sä voi heti raapia ittees auki. Mä oon raapinut silti. Joo. Päivä 28 huomaan olevan siitä, että tosi pienellä aikavälillä tunneskaalat heittelee, koko ajan vähän ärsyttää kaikki, koko ajan kutittaa, kaikki itikan ja muiden hyönteisten puremat kutittaa yötä päivää niin kuin ihan koko ajan. Mä lähden nyt tonne syvemmälle, että mä saan nämä mun kaikki itikan puremat jotenkin tänne veden alle. Nää ei edes kuole nämä itikat, vaikka nämä saa kiinni. Ne vaan on tälleen ja sitten mä oon taas fucking assholes. No lähdetään mitä on eilisestä muuttunut. Ensimmäisenä se, että mä menin nukkumaan ja rupesin siinä mietiskelemään, että ei helkutti se mun kultakolikko huijaus, valkoinen valhe, hätävalhe, niin ei sitä voi enää pitää. Kyllä mun on pakko kertoa Vikille. Ota tää. No, ei mulla mitään kolikkoa ole. Mulle tuli hirveä paniikki silloin, kun jätkä kurvasi siihen, kun mä löysin se arkon. Löytyykö siellä mitään jotain muuta? Mä olin vaan silleen, mieti jotain äkkiä. Joo, siellä on 1 kolikko. Oikeesti? Joo, ei mulla mitään kolikkoa. Ai sulla ei omaa? Ei. Siis tiedätkö, kun tuli vaan sellainen jätkä paino siihen niin äkkiä, niin mulle tuli sellainen himmeä hätä vaan. Miksi sä vaan sanonut, että ei siellä ollut mitään? En mä tiedä. Nyt mä sain sen pois sydämeltä, niin ei tarvitse enää huijata ja olla sitä, että joo, ei toi etu ollut tarpeeksi hyvä. Kyllä helpotti kertoa totuus, että valehtelu ei kannata. Hyvä, että mulla on sut, kun ei noin muut oikein halua tulla enää juttelee Samoin. tai kattoo silmiin edes. No muthan on kerran jo pudotettu ja mä tiedän aika hyvin mikä se on se tunnelma siinä ennen kuin joku pudotetaan, että
siinä kaikki koittaa vähän suojata itteensä. Ne koittaa olla valehtelematta liikaa, joten ne mieluummin valitsee lähteä jonnekin muualle. Lähtee vähän pois, kun sä tuut johonkin porukkaan tai ei oikein halua olla kahden kesken sun kanssa, että siitä syntyisi joku keskustelu, jossa ne joutuisi valehtelemaan. Siis nyt Paulille ei vaan yksinkertaisesti voi olla mitään. Et jos se tänään häviää, niin se lähtee himut. Mutta kyllä mä näin, että se vähän aisti. Näet sä, kun se käveli tossa yksikseen aamulla. Ja ei se niinku helppo olisi olla niinku Paulin saappaissa. No ei varmasti, kun sua on saatana 5 kertaa yritetty äänestää ulos tyyliin. Ei oo pysty. Mä haluan nähdä niitä ilmeet, kun sä vedät. Niinpä. Koitetaan olla ylinäyttelemättä mitään. Joo. Niin Me ollaan nyt kuitenkin murheellisia siitä, että jos sä et voita koskemattomuutta, niin sä oot tippumassa. Niin. Mä tuun olemaan murheellinen, jos mä en voita. Se on ihan tottakin. No mun ja Vikin lisäksi niin uhan alla on Eija varmasti. Että varsinkin me tiedetään, että mä käytän ne kolikot sitten itteeni, niin niillä saattaa olla backupina sitten Eija siinä, jolloin Eija putoisi. Mutta me koitetaan sekin sitten pelastaa sitten semmosella, että sit kertois Sannalle siitä kolikkohommasta ja ehkä saatais sit 3 ääntä Vikille. Tuskin noin virittelee mitään 3. Sanna ja Eija ja Paul. Ei, Shirley ja toi Eve sanoi, että kyllä ne pitää niinku hyvät välit Sannaa ja Sannalla on niinku hyvät välit niin. Okei. En mä usko, että siinä on niinku mitään. Et eikö se ole Eija sit, jos Paul saa sen? On. Mun mielestä siinä ei tarvitse puhua. Ei munkaan mielestä. Mä voisin tuossa Sannan kanssa yrittää jutella, että se varmaan kuitenkin tietää, mitä noin muut on mieltä. Niin. Joo, se olisi hyvä. Pauli ja Eija on lähestyneet mua niissä merkeissä, että he haluaisivat, että jos Paul voittaa koskemattomuuden, niin Eijan sijaan äänestettäisiin Viki ulos. Tai Eija pelkää, että hänet äänestetään ulos. Katsotaan, kun toi skabaa, niin miten se menee. Mä voin sitten vähän koittaa haistella, että mikäköhän olisi niinku meininki. Niin. Joo. Niin. Mutta mulle kävisi kanssa tosiaan se Vikin äänestäminen. Mulle käy äänestää Viki, mutta mulla on melko varma hunchi, että muut haluu ehkä mieluummin Eijan ulos. Mä en oikein tajua, että miksi, koska Eija olisi myöskin pienempi uhka. No joo, Sanna on mulle vähän semmonen niinkö vielä semmonen semimystinen kortti, että kyllä mä oon huomannut tuon yhden koskemattomuuskisan jälkeen, minkä Sanna voitti, niin mun mielestä se on kyllä lyönyt niinkö aika paljon bensaa Sannan liekkeihin, että sieltä ehkä vähän niinkö semmoista voiton tahtoa ja pelaamisen halua ja semmoista on kyllä sitten tullut esiin, että mä en oikein tiedä, millä pallilla Sanna tällä hetkellä oikein seisoo tässä pelissä. Tervetuloa Kulebra. Kiitos. Matka on takana jo 4 viikkoa ja 7 sinnikästä kilpailijaa jäljellä. Te elätte siellä leirissä melkoisen tiiviisti, niin miten Evelina, tuntuuko susta siltä, että kaikille riittää tilaa? No, kyllä mä koen, että kaikille riittää tilaa. Että toki tää heimon fiilis on ollut hyvin erilainen nyt yhdistymisen jälkeen. Mutta kyllähän porukka vähenee ja kaikille löytyy oma paikka sitten tässä myöskin. No mites Viki, tuleeko teillä leirissä paljon yhteentörmäyksiä? No ei siellä kyllä mun mielestä mitään yhteentörmäyksiä tuu, että jos semmonen on ehkä syntymässä, niin porukka osaa ehkä sit vähän hajaantua ja toiset lähtee hakemaan vettä ja toiset mennä pesemään vaikka kasvoja tai jotain muuta, että ihan hirveästi mitään niinkö törmäyksiä siellä ei mun mielestä näkynyt. Tämän päivän kilpailussa teillä on täysi oikeus joko antaa tilaa tai olla antamatta sitä, mutta ruuhkaa tulee varmasti olemaan. On aika kilpailla koskemattomuudesta. Sanna, saisinko takaisin koskemattomuusriipuksen? Kiitos. Koskemattomuus on jälleen pelissä. Koskemattomuuskilpailu on nimeltään törmäyskurssilla ja säännöt on seuraavat.
Kilpailijan tehtävänä on kuljettaa palapelin palaset 2 kerrallaan joen toiselle puolelle. Joen voi ylittää 4 erilaista siltaa pitkin, joista jokaisella saa samaan aikaan kulkea vain 1 henkilö. Kun kaikki palaset on perillä, voi kilpailija aloittaa palapelin kokoamisen. Voittaja on se, jonka kuvio on ensimmäisenä valmis. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Tähänkin kilpailuun on mahdollisuus lunastaa etu 2 kolikolla. Edun lunastanut kilpailija pääsee radalle minuutin etumatkan turvin. Siinä ehtii tehdä vaikka ja mitä ja ihan omassa rauhassa. Haluaako joku lunastaa edun? Selvä, kukaan ei lunasta etua. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua, kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Koskemattomuus panoksena. Ootte sitten valmiit? Joo! Hyvä. Kilpailu alkaa nyt. Ja näin lähdetään liikenteeseen. 1 henkilö voi siis vain samaan aikaan olla siellä sillalla. Siltoja on 4 kappaletta ja kisaajia 7. Se tekee tästä hankalaa. Jos kilpailijat tulevat samaan aikaan vastakkain sillalle, jomman kumman on luovutettava ja peruutettava takaisin. Heikki saapuu ensimmäisten palasten kanssa. Kilpailijoiden tulee hakea siis 6 paria palapelin palasia joen toiselta puolelta. Palasia on yhteensä 12 kappaletta. Pauli ja Heikki ovat pattitilanteessa. Nyt sitten katsotaan mitä tapahtuu. Kumpi antaa periksi vai antaako kumpikaan? Paul palaa ja Heikki pääsee etenemään. Eveliinalla mukanaan ensimmäiset palaset. Ai, Paul tulee, mutta sitten lähteekin Viki tulemaan vastaan. Paul luovuttaa ja hyppää takaisin. Tässä kilpailussa voi siis toki blokata muita kilpailijoita. Tässä on selkeä blokkitaktiikka nyt käynnissä. Paulin kilpailusta tehdään todella hankalaa. Shirley tuo ensimmäiset palapelin palaset paikoilleen. Heikillä on jälleen 2 mukana ja hän pääsee rannalle. Heikillä siellä jo 4 palasta paikoillaan. Sanna saapuu myös ensimmäisen satsin kanssa. Paul on joutunut jo 3 kertaa peruuttamaan. Hänellä on hankaluuksia päästä sieltä, minkä sillan Paul valitsee. Eija tuo ensimmäiset palaset kehikkoon. Ja näin Sanna lähtee sieltä tulemaan Paulia kohti. Nyt Paul keksii nerokkaasti, että siellä on Eija tuloissa ja Eija hidastaa lopussa, jotta Paul pääsee sieltä sitten perästä tulemaan. Siellä tehdään nyt yhteistyötä. Paul saa ensimmäiset palapelin palaset paikoilleen. Eveliina on saanut jo toiset 2 palasta paikoilleen. Heikki on tuonut jo 6 palasta omaan telineeseensä. Kulebran heimo on selvästi tässä nyt jakautunut. Viki saa tuotua ensimmäiset palaset paikoilleen. Evelina ja Pauli jäävät toljottamaan sinne keskelle ja keskustelevat siellä, miten homma etenee. Vaikuttaa siltä, että Heikille tässä raivataan tilaa. Heikki tuo sieltä jälleen 2 palasta paikalleen ja enää 2 puuttuu. Viki vain siellä seisoskelee ja katsoo tilannetta, miten homma lähtee tästä käyntiin. Siellä päästetään Heikki jälleen etenemään. Shirley saa 5. ja 6. palan kuljetettua sinne kokoamispaikalle. Paul on lirissä, mutta hänen pitäisi tässä vaiheessa ehdottomasti tehdä nyt Eijan kanssa yhteistyötä. He löysivät siihen jo aika hyvän kuvion, miten Eija saa autettua Paulia siltojen yli. Heikki saa 9. ja 10. palasen paikoilleen.
Sanna tulee todella hitaasti sieltä sillan yli ja nyt Paul pääsee ampaisemaan matkaa. Hän on jäljessä, mutta etenee tässä kohtaa todella rivakasti. Paul ei ovat alkaneet tekemään myös yhteistyötä. He ovat huomanneet, mikä pelin henki on. Paul saa 2 palasta lisää paikoilleen. Niitä on nyt yhteensä 4. Heikki tuo sieltä jo viimeisiä palasia. Hän pääsee seuraavaksi kokoamaan omaa palapeliään. Shirley blokkaa Paulin. Evelinalla 2 palasta mukana. Paul löytää sieltä vapaa reitin ja etenee toiselle puolelle. Heikki on saanut jo omat kaikki palaset kokoamispisteeseen. Nyt pitäisi vielä saada palapeli valmiiksi. Viki huomaa, mitä Paul tekee ja lähtee blokkaamaan sinne tylysti Paulin reittiä. Viki toimii tässä pelissä selkeästi tällaisena blokkaajahahmona. Ja seuraavaksi Sanna tekee Paulille siellä ikävän tempun ja asettuu sinne puomille odottamaan. Tylyä meininkiä koskemattomuuskilpailussa. Nyt Paul lähtee sähäkästi etenemään noita portaita pitkin. Sieltä tullaan, se oli close call. Paul pääsee läpi, Sanna yrittää ehtiä estämään, mutta ei ehdi. Paul saa sieltä jo 6. palasen paikoilleen. Heikki on kasannut jo omaa palapeliä, mutta valmista ei vielä synny. Evelinalla myös viimeiset palaset hallussa. Shirley saa sinne 9. ja 10. palasen paikoilleen. Shirleytä puuttuu vielä. Evelina saapuu kokoamispisteeseen. Hänellä on mukanaan siellä 2 viimeistä palapelin palasta. Heikki ja Evelina tässä kohtaa vastakkain rinta rinnan. Kumpi saa ensimmäisenä kuvion kuntoon? Viki on käynyt lämpimikseen hakemassa myös sieltä muutaman palasen lisää, mutta lähinnä hän on keskittynyt blokkaamaan Paulia ja tekee sen jälleen. Heikki ilmoittaa, että hän on valmis. Heikki, palapeli on oikein! Yes! Heikki voittaa! Paul pelattiin tylysti ulos tästä kilpailusta. Fiilis tällä hetkellä on älyttömän. Et vaikka mä kuinka koitan muistuttaa itselleni, että on vaan peliä ja näin, niin kyllä tuntuu ihan tosi pahalta. Tästä yksilökilpailusta muodostuikin joukkuekisa, mutta vain 1 palkitaan riipuksella. Kilpailun on voittanut Heikki. Heikki, sä voit tulla noutamaan koskemattomuusriipuksen. Onneksi olkoon. Tämä tarkoittaa sitä, että Heikki, sä oot turvassa seuraavassa äänestyksessä, mutta te muut ette voi olla varmoja jatkopaikastanne. Me nähdään illalla heimoneuvostossa ja silloin 1 matka päättyy. Voitte nyt palata takaisin leirille. Tuntuu ihan mahtavalta olla koskemattomuusriipus kaulassa, että voitto tuntuu aina hyvältä. Mutta kyllä tää oli sellainen tiimityö kyllä tänään, että pelillisesti ei meidän edes tarvitse puhua. Meillä on kaikki selvillä. Tuo tämän päivän kisa meni miten meni, niin kyllä mä jotenkin uskon, että nyt on Pauli aika lähteä, eikä mun liittolaiset enää minkäännäköistä U-käännöstä tässä jutussa tee. Että se oli niin selkeä jotenkin näyttö, että Paul, nyt sun peli oli tässä ja sä lähdet tänä iltana kotiin. Kiitos. Jes, mä oon vihdoinkin oppinut. Tarvii hetken aikaa itsekseni, mä käyn tuolla jossain. Muistuttelen itselleni, että tää on vaan peli. Joo. Aika raju matsi. Tai siis raju peli. Mitäs oot niin hyvä kaikessa ja niin kiva? Kisan jälkeen mä halusin vähän mennä
mennä ylhäiseen yksinäisyyteen, tonne rannalle istumaan ja miettimään. Tietysti ulospäin suunnitelmana on se, että se näyttää siltä, että mä suren ja hyvästelen näitä rantoja, mutta todellisuudessakin oli paljon mietittävää, että kyllähän toi oli aika brutaali toi skaba niinku, ja ei se tuntunut kivalta. Kyllä siinä niinku pitää 3 varttia niinku hakata päähän, että tää on vaan peli, tää on vaan peli, tää on vaan peli. Nää ei oikeesti vihaa mua nää ihmiset. Aika niinku mulkun rooli joutui itsekin ottaa siinä, mutta Niin. mä oon hakenut vissiin 2 palasta, mutta Niin, mutta sitten taas kun se on oikeesti, se on niin... ei. Nyt kun on kerrankin mahdollisuus, niin pakko vaan niinku, vaikka aika niinku rottamaisella pelillä tulikin, niin minkä sille tekee? Niin. No musta tuntuu, että mä oon nyt parempi erottamaan henkilökohtaisen suhteen ihmiseen ja tämän pelin, kun mä olin alussa, että mulla on tullut niin paljon vastoinkäymisiä ja mä oon niin paljon saanut miettiä sitä asiaa, että mä olen pikkuhiljaa jotenkin tottumaan siihen, että täällä ollaan tietyllä tavalla ja se ei vaikuta siihen sitten, mitä me voidaan olla näiden ihmisten kanssa tämän pelin ulkopuolella. Halusin vaan sanoa, että mä tiedän, että tää on vaan peli ja ainakaan meidän välillä ei tarvitse olla mitään Niin. kummallista ja niinku, vaikka me juteltaisikin juttuja, niin mä toivon mukaan en ottaisi sitä Niin. pahasti sitten, jos ja kun tapahtuu jotain. Niin. Mä alkaa itkettää. Kyllä mäkin oon joutunut pikkasen kylmettää itteeni nytten, että ottaa vähän etäisyyttä ja niin kuin mantrannut itselleni, että tämä on peli, tämä on peli. Että kyllä tää meinas mennä mulla vähän tunteisiin, että oliko se nyt tuossa viikko sitten, kun tuli kunnon tunnepurkaus. Ja kyllä mä hetken aikaa mietin, että pystyisikö mä jatkaa tätä peliä loppuun asti. Että kyllä toi valehteleminen, salailu ja selkään puukotus on ihan hirveetä. Et en mä sua haluaisi edelleenkään äänestää, mutta sit mulla on kuitenkin niinku tällä hetkellä Shirleyn, Heikin ja Sannan kanssa semmonen kombo, että tavallaan että ois mun niinku tyhmää lähteä siitä pois. Jouduin nyt valitsemaan ja kyllä se Paulista varmasti tuntuu tosi pahalta, mutta kyllä se tuntuu mustakin pahalta ja mä uskon, että me pystytään niin näkemään se myöhemmin se tilanne eri tavalla. Harmi nyt, että kävi näin. Niin, jep. Ja fiilis Eija sulla on? Niin, Paulin puolesta aika ikävä. Mä sen niin kuin ymmärrän totta kai pelin kannalta. Että niin kuin, varmaan jos olisin teidän sijassa, niin tekisin ihan samaan. Varmaan samassa just Helmerikin sai lähteä ja ei se ole siinä, että ei olisi kiva tyyppi. Tai... Ei, siis Paulhan on ihan upea tyyppi. Niin, ja kyllä mä luulen, että Paulkin ymmärtää sen. Mä uskon kanssa Se on ollut vaan liian hyvä. Niin kuin. Jep. No totta kai Paulin pitää näyttää siltä, että sillä ei ole niitä kolikoita, että se on tippumassa, koska se tietää sen, että kaikki äänestää häntä. Niin eihän se nyt kauhean iloinen voi olla. Et sillain niin kuin Paul on kyllä, se on aika paljon omissa oloissaan ollut ja kyllä se sanoo, että hän vähän harmittaa tommonen, että joutuu näyttelemään, mutta se on tavallaan nyt sen ainoa mahdollisuus selvitä. Mä alan olla vähän kyllästynyt tähän näyttelemiseen, mutta... Tämä menee ihan tosi hyvin. Joo. Joo, koska Evekin kävi mulle juttelemaan, että Tässä sanoo vaan, että tämä on tosi inhottavaa, mutta et kyseli, että mikä fiilis, mä sanoin, että aika niinku, silleen huono fiilis niinku sun puolesta. Ja sitten nimenomaan korostettiin molemmat, että tämä on vain peli. Ne tulee huomaamaan sen tänään, että tämä on peli, että se pitää muistaa. Kyllä mä uskon, että ne hiffas niinku, että niiden nimet on ollut aika monta kertaa nyt lopussa. Tai Paulkin varmasti tajusi, että no niin. Et ehkä se on vaan nyt aika. Niin. Jostain syystä tää nyt ei, tai siis tää on ollut paljon Paulin peli, mutta nyt tää ei niinku loppuun asti sit kuitenkaan ollut. Kyllä. No kyllä tänään uhaa ollaan pudota Paul, että ei, mun korviin ei ainakaan tullut mitään, että pitäisi jakaa meidän liiton ääniä, että pitäisi esimerkiksi Eijalle antaa 2 ääntä tai jotain tällaista. Että kyllä musta tällä hetkellä tuntuu, että amuletit ja kolikot on jossain muualla kuin tällä saarella ja mä ainakin laitan Paulin nimen lappuun ja sormet ristiin, että
tällä kertaa kaikki menee niin kuin ollaan mietitty, eikä mitään yllätyksiä tuu ja Paul lähtee kotiin. No niin, siellä savua lähdetään tekemään riisiä. Lähdetään syömään. Haluaisin kuitenkin pelaa varmin päälle ja ehkä ottaa Sannan mukaan. Ei kannata. Joo, ei missään nimessä kannata nyt sohasta, koska Sanna oli mukaan tuossa noitten jutussa. Missä jutussa? No tossa, että ne esti sun tuolla. Niin oli. Joo. En tiedä uskaltaako ne laittaa viiseältä. Uskaltaa ne. Ei ne. Miksi ne laittaa? Joo, uskaltaa. Viki on skeptinen. Joo, mutta jos laittaa 2 mulle, niin sit tulee mun ja Vikin niin kuin toi uusinta. Niin sit se menee niin kuin menee. Ei missään nimessä kansi nyt puhua. Tää menee ihan loistavasti. Oletko varma? Olen ihan varma. Heija on sitä mieltä, että ne on kaikki äänestämässä mua, että ne ei tuu hajauttamaan ääniä niin kuin aikaisemmissa äänestyksissä, että ei usko, että ne ei ole antamassa sillä ääniä, jolloin mun äänten kumoutuessa niin Viki putoaisi. Toivottavasti Paul on ihan ok. Mitä? Toivottavasti Paul on ihan ok. On tehty puitaan. Mä uskon, mutta totta kai se tuntuu pahalta nyt, mutta... Hyvästi. Mutta ei oikeesti. Mun räkäset naurattaa. Tästä tulee Kyllä. Se vaikutti kuitenkin siltä, että se niinku... Ei silloin. Oisko mitään? Hetken päästä ymmärtää tämän tilanteen. Ei oo mun tyyppi. Eihän tää missään vaiheessa perustunut mihinkään reiluuteen tää. Ei. Joo, Uotilan poika vetää kuule semmoista teatteria, että tuolla mä oon keräillyt mun tavaroita ja valinnut simpokoita, mitä mä otan mukaan ja kattonut nostalgisesti mun huiluja ja kohta mä otan tuolta mun kirjan mukaan ja koittanut jotenkin viestiä sitä, että nyt tässä ollaan oikeasti lähdössä tällä kertaa. Mulla on tällainen. Mun pitää vaan pestä tää. Tässä on tällaista sinistä. Sitten mulla on soppassa vähän semmoista sinistä. Ja sit se voi mennä sinne. Mutta tää on hienompi, sä voitit. Joo. Jos se sentää. Täytyy sanoa, että ei ole ihan helpoin rooli tossa, että kyllä tässä on paljon pelissä ja kyllä se on niinku, vaatii aika paljon ponnistuksen, kun pitää koko päivän pitää yllä tuommoista niinku roolia ja suruviittaa ja samaan aikaan miettii noita kaikkia juttuja. Et katsotaan miten käy. Ihan alright mennyt mun mielestä tähän mennessä. Mamma siitä. Musta tuntuu, että Paul on ollut oikeastaan aika silleen raskas tää peli. Niin, tää koko varsin. Joo. Sen huomaa, että tää peli on ehkä ottanut siitä silleen tosi ison vallan. Musta tuntuu, että se on ihan silleen... tekee sille ihan hyvää saada vähän silleen hengittää silleen normaalia elämää. Tää heimoneuvosto on ehkä vähän tekohengitystä siinä mielessä, että samat ongelmat odottaa siellä, kun ollaan 6 jäljellä. Mutta jos me ollaan 6 jäljellä ja mä saisin Eijan vielä mun mukaan, niin sitten me ollaan vaan niinku yhden ihmisen päässä siitä, että meillä on puolet äänistä heimoneuvostossa. Ja sitten mun suunnitelma on tietysti vaan se, että mä joudun voittamaan niin noita koskemattomuuksia. Sinnittelessä annan lippu korkealle. Yritän. Loppuun asti. Katsotaan miten pitkälle. Mutta jos mä voitan, niin jokaisella rundilla niin ne joutuu itse tekemään vaikeita päätöksiä ja pudottamaan toisia, mikä tulee johtamaan väistämättä niiden rivien hajoamiseen. Me nähdään. Ystävinen. Meillä on tänään pitkästä aikaa ehkä aika yhtenäinen linja, mutta nämä kaikki edelliset heimoneuvostot on olleet täynnä yllätyksiä, joten ei nyt vielä pidätetä hengitystä. Mä veikkaan, että aika moni tuosta meidän liitosta on jotenkin vähän helpottunut, että noniin, että nyt me saadaan tehtyä se, mitä me ollaan monta viikkoa tässä yritetty. Ja kyllä niin peli on peliä ja jos täältä on aika lähteä, niin sit pitää lähteä himaan ja tättärää. Että Iltaa, Kulebra. Iltaa.
Ja tervetuloa tuomariston jäsenet Tuuli, Jonjon ja Helmeri. Teillä on tänä iltana taas tuttu tehtävä edessä. Te äänestätte yhden teidän heimosta tonne tuomariston penkille. Mutta sitä ennen niin käydään vähän läpi viime päivien tapahtumia. Tänään nähtiin vähän erilainen koskemattomuuskilpailu, jossa oli mahdollista halutessaan estää toisen kilpailijan eteneminen radalla. No, tämä tilaisuus käytettiin heti hyväksi ja yksilökilpailusta muodostuikin sitten joukkuepeli. Käytännössä siis 5 kilpailijaa piti huolen siitä, että Paul ei voita koskemattomuutta. Heikki, millä fiiliksellä sä kannat Riipusta? No tuntuuhan se aina hyvältä, että on varmasti turvassa, mutta niin kuin sä just sanoit, niin ei tää nyt mikään yksilökilpailu tänään ollut, että mulla oli paljon apuja ja mä satuin vaan kerätä hakemaan niitä palapelin palasia eniten. Viki, sulla oli aika merkittävä rooli tässä Heikin voitossa, niin tuntuuko susta siltä, että sä tavallaan voitit myös samalla? Kyllä tää nyt jonkun sortin voitolta ehkä sitten myös tuntuu, vaikka Riipussa ei ole omassa kaulassa. Paul, millaisia nämä viime päivät on sulle ollut siellä teidän heimossa? No tämän päivän peli oli aikamoinen, että vaikka mä kuinka muistuttelen itteeni siitä, että tää on vaan skaba, niin kyllä se aika tosi pahalta tuntui niin kuin saada noin paljon keppiä renkaisiin. Eli ilmeisesti aika henkisesti raskas päivä ollut tää sulle. On ehdottomasti, joo. Sanna, mikä sun näkemys on, miten Paul ja Eija istuu sinne teidän leiriin? Onko teillä jakautunut tää touhu siellä? No, pakko myöntää, että joiltain osin on jakautunut. Mä itse pidän molemmista, Paulista ja Eijasta paljon ja viihdyn heidän seurassaan ja on kiva jutella heidän kanssaan, mutta kyllä tässä on ehkä vähän kiilaa siellä välissä nyt tällä hetkellä. Onko se peli, joka sitä on lyönyt sitä kiilaa vai onko tämä joku tämmöinen henkilökemia-asia? Mulle se on ainakin peli. Eija, onko Paul niin kova uhka finaalia ajatellen, kun täällä nyt konsensus vähän näyttäisi olevan? Kyllä mä uskon, että Paul on kova uhka finaalissa. Että tavallaan mä ymmärrän, niin mä sanoinkin näille, että kyllä mä ymmärrän, että jos mä olisin samassa tilanteessa, niin tekisin varmaan samoin pelin kannalta. Paul, ymmärrät sä tän? Niin, ne mulle sanoo, että on kova skaboissa ja on liian kiva tyyppi ja kaikkea sellaista. Mä luulen, että tässä on myös iso osa sitä semmoista psykologiaa, että on vaan helpompi pettää semmoinen ihminen, joka on jo kerran petetty, eikä tarvitse sitten pettää ketään uutta. Vähän niin kuin jahdata sitä haavoittunutta eläintä. Mitä muut on mieltä tästä? No kyllä toi on ihan varmasti totta, että täällä on muutenkin kaikki aika epämukavuusalueella, niin kyllä sitä varmaan ihminen ihan alitajuisestikin yrittää välttää sitä, että tulisi vielä lisää niitä epämukavia tilanteita ja koittaa pitää niiden ihmisten kanssa, kenen kanssa se luottamus vielä on, niin sen mahdollisimman hyvin kasassa. Pystyykö Evelina sun mielestä täällä sitä luottamusta rakentaa vielä uudestaan? Kyllä mä uskon, että se varmasti jollain tapaa olisi mahdollista ja etenkin semmoisessa tilanteessa, että jos itsekin kokisi, että ei nyt oikein ole hirveän hyvä tilanne, niin kyllä ehdottomasti koittaisin lähteä itsekin rakentamaan luottamusta uudelleen ja kyllä mä koen, että se voisi olla mahdollista. Heikki, sulla on riipus kaulassa ja sua ei voi siis äänestää, mutta miten tämän seuraavan äänestyksen suhteen, niin aiot sä nyt peesata muita vai mietit sä sitä omaa peliä? Ei, kyllä mä äänestän sen mukaan, mitä me ollaan yhdessä päätetty ja menen sille. Eli peesaat? Peesaan. Viki, onks nää heimoneuvostoillat mennyt aina niin kuin sä oot ajatellut? No ei todellakaan ole. Että kyllä aika ulkopuolinen olo esimerkiksi edellisessä heimoneuvostossa oli. Että siitä nyt on päästy jo pikkuhiljaa yli kuitenkin. Mutta eli sun mielestä luottamusta pystyy rakentamaan kuitenkin tässä uudestaan tämän kisa-aikana? Kyllä mä oon onnistunut tässä jo parin päivän aikana niin pikkusen taas rakentamaan sitä lisää, vaikka viime kerralla tapahtui mitä tapahtui. Selvä. Katsotaan,
miten te olette onnistuneet sitä luottamusta siellä rakentamaan. On aika äänestää. Ja tehdään niin, että Sanna, sä saat aloittaa, ole hyvä. Josko 4. kerta nyt toden sanoisi. Mä toivon, että sä jossain vaiheessa pystyt erottamaan, että tää on oikeasti vaan peliä. Kiitos kaikille. Käyn hakemassa äänet. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti ja aikoo käyttää sen, tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. No, jos täältä pari hassua vielä löytyisi. Paul, tul tänne eteen. Älä jaksa. Kiitos. Sä voit palata sun paikalle. Arnille kiitokset näistä. Paul, sä toimitit tänne 3 kolikkoa. Haluatko suojata itsesi vai jonkun muu? Itseni, kiitos. Selvä. Se tarkoittaa sitä, että Paul, sun mahdollisesti saamia ääniä ei lasketa. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Paul, ei lasketa. Luetaan toinen ääni. Paul, ei lasketa. Luetaan kolmas ääni. Paul, ei lasketa. Luetaan 4. ääni. Paul, 4 ääntä luettu, mutta yhtäkään ei vielä laskettu. Luetaan 5. ääni. Paul, ei laske. Luetaan 6. ääni. Viki. 1 on enää jäljellä. Eli tilanne on se, että jos sä saat tän äänen, niin sun matka päättyy.
Jos sen saa joku muu kuin Paul, niin seuraa uusinta äänestys. Luetaan 7. ja viimeinen ääni. Viki, sinä olet 10. kilpailija, joka on äänestetty ulos Selviytyöt Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää, ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Viki, Heimo on puhunut. Sinun on poistuttu. Kiitos reissusta ja ei muuta kuin tsemppiä loppukisa. Selviytyissä itsevarmuus ja epäilys käyvät jatkuvaa kamppailua. Molempia tarvitaan voittoon, mutta milloin resepti on se oikea? Se jokaisen pitää itse punnita. Voitte nyt poistua. Mä olisin voinut laittaa vaikka kaikki rahani pantiksi, että niitä kolikoita ei enää löydy yhtään mistään tai mitään amuletteja tai mitään, millä Paul olisi voinut itsensä suojata. Me käytiin keskustelua, että pitäisikö mä jakaa meidän ääniä ja kaikki oli sitä mieltä, että ei niitä kolikoita tai mitään muita voi enää olla ja Paul veti kyllä semmoisen roolin tuolla omassa saaressa, että